Tervetuloa takaisin Perran Ponitallin kymppileiri, ei leikkileiri, kuin mikä tää on? Toiveleiri, kesäleiri 2014 food review. Mun beautiful assistant on tänään vähän väsynyt ja sillä on nälkä. Ja se otti suoraan lautaseen. Otetaan lautanen. Noin. Sitten otetaan lusikka. Ja noin. Ja sitten mennään ottaa... Kato, mä en paskonut sitä. Se otti paskaa ja se ei paskanut paskaa. Sitten mäkin otan paskapalloja. Miten sä sait ton pysyä tässä? Mun beautiful assistant on tässä paljon parempi kuin minä. Otetaan kaakaomuroja. Sitten kaadetaan. Kaadan lattia kanssa. Kaadetaan. Mä oon parempi kuin mun beautiful assistant. Joo. Ja mun beautiful assistant laittaa paahtoleivät paahtimeen, paitsi että siellä on jo paahtoleipiä. Nyt sä oot oppinut, miten kaadetaan paskaa. Sitten otetaan rasvatonta maitoa Suomesta. Ja kaadetaan. Se ei ole auki. Se pitää avata ensin. Vedä taakse ja eteen. Ja tuo mini-ihminen hakee huomenna aamulla mopeen ja sitä pelottaa. Huomenna aamulla. Ja sitten yritetään jotenkin viedä nämä mun paskat tonne ulos, ilman että ne läikkyy. Ja mun paikka on viety, eli mä menen tähän ihkupullon viereen. Ei kun mun beautiful assistant on tullut tänne. Ja multa roisku maitoa maahan, mutta ihan sama. Sitten mennään hakemaan jotain muuta. Juotavaa. Otetaan muki. Nosta. Käännä. Siirrä. Ja laita tää alas. Sitten laitetaan punaista. Noin. Sitten vihreätä. Tuli liikaa. Sitten keltaista. Yritetään sassuttaa. Mä en ikinä onnistu tekemään ruskeita. Tässä on taas liikaa vihreätä. Ja mun beautiful assistant auttoi mua menemään ovesta ulos. Tuolla menee joskus hirviä, mutta ei nyt. Hirvi. Not now. You can also use this as a frisbee, but not today. My beautiful assistant is eating paskaa. Sen takia se puhuukin koko ajan paskaa, kun se syö sitä. Meidän leivät on tuolla. Mun käsi tärisee. Maistetaan mehua. Nyt se lähtee. Hyi. Se on pahaa. Oikeesti. Oikeesti. Mut mä tuun silti mä haluun sen kahvin. I proceed to take my kahvi. Ice coffee. Sitten otetaan muki. Ja sitten otetaan maitoa. Ja taas, kato. Otat kiinni, vedät taakse.
Please. Ja työnnä eteen. Nyt sä oot oppinut, mitä avataan maitotölkkiä. Ja sitten kaadetaan. Varovasti eikä silleen niinku mun beautiful assistant. Ja sitten vedetään taakse ja työnnetään eteen. Nyt sä oot oppinut, mitä laittaa se kiinni. Sitten me tarvitaan pikkulusikka. Mä haen leidi. Mitä mä haen? Sä et hae mitään. Mä en hae mitään. Voi ei. Kauheaa. Sitten laitetaan lusikka maitoon. Koska olen outo. Ja sitten mennään ulos ja meidän leivät on tullut. Ja me näytän ton kahvin ihan kohta. Kukaan ei ota tuolta mun kahvia. Meidän leivät on tullut. Kauhea kun se on musta. Mun beautiful assistant on polttanut mun leivän. Otat leivän. Ja päästät irti. Noin, nyt se on lautasella. Häh? Ehkä. Tästä taputtu kaikki ruuvia. Mun beautiful assistant näyttää, miten voidellaan leipää. Otetaan voita ja voidellaan. Ja nyt se voiteli munkin leipää, mutta ei kokonaan. Ja sitten se jätti mut tähän yksin. Ja tää on ihan hirveän vaikeeta ilman apua. Oi, ei. Voisiko me tulla tuohon 12 tonne Pidä sit kiinni. Mitä? 4. Noin. Nyt se meni hyvin. Ja sitten mun beautiful assistant voi varmaan leikata mulle kans juustoa. Noin. Se on appelsiinimehua. Se toisen. Joo. Se on toisen purkin. Juusto. Noin, nyt mulla on kaunis juustoleipä. Ja toi... Sitten otetaan kurkkua. Muistatteko ei lisätä? Otat haarukan ja... Sitten varovasti. Ja... En ei taaskaan lähtenyt. Ne ei ikinä lähde. Pitää auttaa sormella. Ei lähde vieläkään. Noin. 5. Ja sitten mennään ulos. Ja täällä on tullut lisää ihmisiä meidän pöytään. Ja se on mukavaa, sillä ihmiset on kivoja, ainakin joskus. Amppari. Ja mun penkki on ihan märkä. Meneekö hermoa? Ja happy customer ei ole kohta enää happy customer. Ja nyt mä näytän teille, miten tehdään kahvia. Eli otetaan lasillinen maitoa. Sitten otetaan tämä Ice Coffee, Ice Frappe, Nescafe homma. Ja sitten yritetään avata se jotenkin. Tää ei oikein onnistu. Niin. Miten se osakeet ja kananmunia? Noin. Avataan se tolleen. Siellä näkyy kahvijauhoa. Ja sitten... Noin. Sitten tän voi rypistää. Noin. Siinä meni. Ja sitten sekoitetaan. Ja siitä tulee kahvia. Ja se on hyvää. Ja jos mä juon kahvia, niin mun päätä alkaa särkemään. Koska mä oon vittu addicted to it. And now we proceed to eat. Goodbye.